hyödyntämään nämä. Ei tule nestehukkaa. Päivänä joka päiväinen leipämme ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Kato, kun on punaisia viinimäärä. Pitäisi jo palautua. Ja torjuisi joka aivan meihin kuristuvan vihan, ja päästäisi meidän ansaitusta oikeasta rangaistuksesta sekä armahtaisi meitä. Sillä sinä olet armollinen ja ihmisiä rakastava Jumala, ja me kun edestä annamme sinulle Isää, Poika ja Pyhä Henkilöt ja aina ja iankaikkisesti. Sinua puhdas neitsyt salansi
meidän Jumalamme, meidän toivomme kunnia sinulle. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Herra, armoida, Herra, armoida, Herra, armoida sinua. Kristus, totinen Jumalamme, joka kirkastui kunniassa Taaborin vuorolla pyhien opetuslapsien ja apostolien edessä. Puhtaamman äitinsä, pyhän kunniassa ne korkeasti kiitettyjen apostoliin, pyhän lyhkeämyyden arkkipiispan Nikolauksen, Jumalan kantajan pyhittäjisimme, kaikkien pyhien esimerkiksi armahtakoon ja pelastakoon meidät hyvyydessään ja ihmisrakkaudessaan. Thank you.